Juhani Jasu, hieno voittoputkisen jatkoa. Tänään kaatu Wolfsburg-vaaleen 4-2, niin millaisella peliesityksellä tänään voittoyritys? No ihan hyvin pelattiin, että kyllä vastustajakin oli parantanut vielä siitä viime kertaisesti ja pelaa vähän tämmöistä pystysuunnalätkää, että se on puolustuksellisesti iso haaste ja ihan hyvin suoriuduttiin. Samalla varmistui jatkopaikka CHL, se mennään jatkopeleihin tai alkulohkon jälkeen, niin millainen juttu se on, kun minimitavoite täyttyi ja kuinka tyytyväinen siihen voi olla, millä tavalla se jatkopaikka tuli? No kyllä se oli meillä iso tavoite ja nyt se täyttyi, että ei muuta kuin lisää kaasua vaan, ei saa olla liian tyytyväinen, että minimitavoite niin kuin sanoit ja nyt vaan lisää pökköä pesää. Niin, taitaa tässäkin sarjassa olla tavoitteet aika paljon pidemmällä ja pelikin kulkee kivasti. No joo, että kyllä lähdetään voittamaan jokaista vastustajaa ja peliä kehitetään totta kai, että aikaisessa ollaan vielä sen suhteen ja liiga alkaa ensi viikolla, niin nyt vähän katseita siihen ja CHL voidaan nyt jättää ajatuksissa vähän taustalle. Mutta semmoinen lyhyt summa summarum, niin millaisilla asioilla, millaisilla jutuilla on nyt tullut näin hyviä tuloksia, mitä on tullut? No, meillä on totta kai hyvät pelaajat ja ollaan löydetty tuommoinen aktiivinen pelitapa, mikä tukee meidän vahvuuksia aika hyvin, että päästään koko ajan paineistaan ja hyökkäämään ja samaten puolustetaan aktiivisesti. Että hyvä paketti ollaan löydetty tähän, kun ottaa huomioon, että näin aikaisessa vaiheessa ollaan vielä.